Noi, tervepä terve. Onpas täällä hämärää, olisi pitänyt pistää valo. Pistin tuossa kolmannen koneellisen nytten pyykkiä tuleen. Ja tässä kakkoskoneellista just pistän näitä pyykkejä sitten ne kuivumaan. Tämmöstä täällä. Aika tylsää päivää tässä on niin kuin ollut, että en oikein mitään tehnyt. Niin en oikein sitten mitään kuvannut, paitsi nyt tätä pyykkiä pessyä. Tiskit laitoin tuleen kanssa. Ne on siellä tulossa sitten ja mitähän muuta oli? Olikohan mulla muuta? Pitäis varmaan kaupassa käydä jossain välissä hakee vähän kampetta, että mistä voi tehdä evästä sitten. Huomennahan on taas maanantai ja lähdetään jokainen omilla suunnillamme. Kuka mihinkin. Ja jotkut ei lähde mihinkään. Mutta meikäläinen ainakin joutuu meneen töihin huomenna. Niin. Kaupasta hakee sitten vähän kampetta, että pystyy eväät tekemään. Ja näin. Näin ja semmoista. Ja tommosta. Mutta joo, ei kai tässä sen kummempaa. Sen kummempaa sitten, että pyykkiä kuivaa. No niin. Sittenhän meillä alkaakin tässä tämmöiset pikkuprojektit siellä pyykkikoneessa. Niin otetaan täältä tää Singeri tulille. Singeri sitten tulille. Oho. Noin. Ja tehdään vähän ompeluhommia. Katsotaan mitä tästä tulee tänne. Viimeisenhän mä tein tätä samaa hommaa, mitä mä oon tehnyt aikaisemminkin. Tää oli ehkä vähän liian hätäseen tehty viimeksi. Niin mä yritän tehdä sen nyt paremmin. Lähdetään liikenteeseen ratkojan kanssa. Ratkoja ratkaisee asioita. Tarvii kyllä vanhankin vähän. Pikku hetki. Noin. Elikkä pitäisi saada toi... Jaha, sekin on ihan kuiva. Toi merkki irti ja tämähän on kiva homma, kun mä oon myös liimannut tän. Mä oon pistänyt liimaakin tänne väliin ja mitä kaikkea. Mutta tää nyt pitäisi saada tästä irti ja sitten paremmin takaisin kiinni. Että se olisi vähän tasaisemmin siinä. Mistä mä saisin nyt lankaa vähän niin kuin lähdettyä? Lähdettyä niin kuin repiin auki sillain, että yrittää nyt sillain, että mahdollisimman vähän rikkoisi lisää tätä enää tätä tämän asusteen materiaalia. Sen takiahan mä oon siis tässä niinku tällä merkillä yrittänyt paikkoa, kun tuolla on reikä. Siellä on reikä ja se on sitten sitä kautta niinku... Noni. Sehän lähtee.
Hän lähti ratkeen siitä kivasti. Tuo reikä, ja mä oon yrittänyt sitä niinku sit korjata. Korjata sitä reikää, niin, tai siis niinku se, että se reikä olisi peitossa tämän merkin alla. Ja tota... Kuten huomaatte, niin täällä tulee nyt täytteet ja kaikki mukana tuolta sisältä. Jos tän saisi paremmin. Mutta tota, mä yritän saada tän merkinny irti ja katsotaan sitten. No niin, ja sitten jatkuu. Mä yritän nyt, mä saan tän merkin irti. Ja tota, mulla on tämmöstä nailon tarrapaikkaa. Tää on nyt tää mun tota, uusin. Tää on toppavaatteiden, sadeasujen, uimapukujen, makuupussien, telttojen, purjeiden, sateenvarjojen korjaukseen. Mä ajattelin, että jos mä saisin tota, kun siis tää on tarra, niin mä saisin tän ommeltua tänne merkin takapuolelle kiinni. En tiedä pysyykö, mutta se lähdetään kokeilemaan nytte. Tää on vähän tämmöstä pellepeletön, peloton touhua. Ja tota, joo, suoraa tikkausta siitä, niin. Kierretään tää merkki tästä nyt vaan, niin tota. Ympäri. Vähän jyrkempi mutka siitä. Taas jyrkempää mukaan. Ja tuota, tässä on siis ideana se, että ideana on se, että no onpas siellä nyt sitten taas langat tota, langat solmussa. Joo. Kyllähän nyt siellä pysyy paikallaan ainakin. Ainakin sen verran. Saisi tätä merkkiä vähän niin kuin ton avulla kiinni tohon ja vähän suljettua sitten sitä reikää, mikä siellä on. Ja sit mä toki myös ompelen sen sitten. Mutta katsotaan taas hetken päästä. Nyt on pikku paussi. Siis toi on niin ärsyttävää. Toi tota. Noniin. Sä käännyt langat karakko. Toi on niin ärsyttävää siis toi tota. Ompeleminen, kun siellä on povitasku toisella puolella. Ärsyttävä paikka. Siinä on ollut pienempi merkki ennen, mutta sen mä olin sain ommeltua silloin. Ja tota, mä vaihdoin sen toiseen liiviin sen merkin tosta. Enkä mä silloin miettinyt, että rikkihän se menee. Siis se olisi pitänyt antaa olla tuossa vaan ja ostaa uusi paikka semmonen. Mut en ajatellut sitä sen tarkemmin, ja kun se on tota lopo-osien mukana Amerikasta tilattu, eikä niitä oikein saa muualta, niin semmonen Yamaha-merkki, niin tota, mä sitten sitä viittiin ruveta säästään siinä, ja
Niin. Sitten siihen tuli reikä ja sitten mä oon sitä yrittänyt tuota, tässä kaiken näköisillä systeemeillä. Nyt sitten. Peitellään. Ja toi on niin ärsyttävä kohta ommella. En mä en ole mikään ompelija. Mutta ei ole mun äitinikään. Enkä muutenkaan ressaa äitiäni tommosilla asioilla. Että kyllä ne pitää itse osata ommella. Terveisiä vaan. Niin. Tehdään tähän väliin tämmönen tota kassin, joka on aivan pilipalikassi, niin tota tää nyt sanka vai kahva vai no tämmönen nauha, niin tehdään tämmösen testingin, että tota tän korjausompelu ja mehän käytetään siihen valkoista lankaa. Ei kun punaista lankaa. Vaikka tää valkoista pitäis, mutta ei jaksa. Ei jaksa tota. Ja tosta noin. Mennään sisään. Tuleeko tästäkään mitään? Tää on tämmöstä touhotusta nyt tänään, ei jaksa niinku. Sitten kassi kääntyy. Mä vaan niinku odotan tätäkin, kun tää on valmis, että tota mitä kaikkea mä oon ommellut tänne kiinni toisiinsa. Ja sit kassi kääntyy taas. Kyllähän sinne päin sen pitäisi nyt kääntyä. Alas. Katsotaan, ettei siellä mitään ylimääräistä. Ja taas se kääntyy. Noin. Ja tota sittenhän meillä on taas täällä langat varmaan ihan solmussa, niin tosta noin ja siinä meillä on tota nyt se on korjattu. Siellä pysyy. Tostahan me sitten leikataan noi. Kato, eihän tätä nyt tämmöseksi jätetä, niin siistitään tosta noi pois vielä ja toiselle puolelle sama homma. Ja voila. Nyt se toimii taas. Ja nyt siihen tuli tommonen hieno punainen neliö. Semmosta. Palataan taas myöhemmin ja tota hymyä huuleen kaikille.